Henri Ikonen, keskiviikko ja KK vastassa. Mitä odotuksia matsista? No tietenkin voitto. Voitto on lähdetä hakemaan, se nyt on päällimmäinen odotus. Mutta hyvin ollaan heitä vastaan tällä kaudella pärjätty, mutta ei voi olettaa, että tulee itsekseen mitään. Että pitää pelata samalla tavalla kuin aiemminkin tällä kaudella. Ja meillä on kyllä lääkkeet heidän peliin, niin kyllä mä uskon, että hyvin tässä käy. Tosiaan 3 voittoa alla kouvolalaisista, mutta nyt sitten ei voi ehkä tosiaan siihen tukeutua, että nytkin se voitto ihan helpolla tulee. Kouvolalaiset taistelee kuitenkin tuosta playoff-paikasta vielä ja totta kai Lukko sarjapisteistä, sarjakärkeä puolustaessaan. Uskotko, että tuosta tulee kovin erilainen ottelu nyt kuin 3 edellistä KK:ta vastaan ollut? No en usko, että tulee kovin erilainen. Varmasti tulee ihan samanlainen joukkue vastaan ja totta kai heillä on aika tiukka tilanne siellä, että jokainen piste on todella tärkeä heille ja totta kai meillekin, mutta varmasti kova taistelu ja mitä keväämmälle mennään, niin pelit kyllä kovenee, että pitää olla valmiina meidän. No edellisessä KK-pelissä tuossa välipäivinä nakutit 1+1 tehot täällä kotikaukalossa. Aiotko samanlaiseen tehovireeseen tuolla Kouvolassa yltyä? No aion tietenkin, että joo vähemmän. Ei vaan katsotaan, jos sattuu omalle kohdalle tonttiin, niin voidaan tehdä maali tai syöttää, mutta ei kyllä pisteet ole. Joukkueen pisteet on tärkeimmät tällä hetkellä. No sitten vielä tiivistettynä, miten se voitto tänään otetaan? No pelataan sitä peliä pelinä, että ei paljon muuta tarvitse. Että kyllä me kamppaillaan paremmin ja luistellaan paremmin kuin he ja olla halukkaampia ja mene maalille ja tehdä sieltä pari maalia, niin sillä tulee.